Heitetäänpäs taas pieni setti pyyttöniä, eli lähdetään liikenteeseen siitä, että meillä olisi valintarakenteita. Eli siis nimi on yhtä kuin input. Kerro nimesi. Ja sitten print nimi. Tää on nyt ihan tuttua. Eli se tulostaa tuonne nimen. Jos me haluttaisiin, että tulostus olisi erilainen sen mukaan, mitä se nimi on, niin me voidaan tarkistaa, että onko nimi yhtä kuin Erno. Jos se on, niin tulostetaan, että olet kova koodari. Ja sitten taas, jos nimi on Timo, niin sitten printataan, että olet superkoodari. Ja sitten muokataan tätä silleen, että se onkin rubikoodari. Noin. Eli nyt jos ajetaan ohjelma, tämä ei nyt toimikaan aina samalla tavalla. Eli jos me kirjoitetaan Erno, niin se kertoo, että ollaan kova koodari. Ja jos kirjoitetaan nimeksi Timo, niin silloin ollaan rubikoodari. Näin saatiin tähän vähän valintaa tähän meidän ohjelmaan. Nyt jos sitten ajetaan tämä ohjelma ja annetaankin nimeksi Matti, niin ei tapahdu mitään. No, pitäisi keksiä nyt jonkunnäköinen kiva kikka, että millä saataisiin tämä toimimaan vähän paremmin. Lisättiin vaan tuonne loppuun nyt tollanen noin. No, sitä ajatellaan nyt, että siis if nimi on Erno, if nimi on Timo. No, jos olisi jotenkin muuta vielä tämän lisäksi, muutetaan tämä sillä, että meillä on if nimi on Erno. No, jos se nimi ei ole Erno, niin sitten tarkistetaan, onko se Timo. Jos ei se ole sekään, niin hypätään tällaisen osioon kuin else. Ja tulostetaan siellä, että kyllä sinäkin olet koodivelmu. Noin. Eli nyt edelleen ohjelma toimii niin, että annetaan Timo, sieltä löytyy rubikoodaustaitoa, ja nyt jos annetaan Matti, niin kyllä sinäkin olet koodivelmo. Hyvä, toimii. Eli tässä on meidän ehto, rakenne, if-lause, alkaa siis sanalla if, sitten on se, mitä vertaillaan, kaksoispisteeseen päättyy. Kaikki mitä, jos tämä on totta, niin silloin täällä sisennetty koodiosa suoritetaan. Ja jos se nyt ei ole totta, niin sitten jatketaan tähän seuraavaan vertailuun. Jos nimi on Timo, niin sitten taas tämä sisennetty koodiosa suoritetaan. Ja kaikessa, jos näistä kumpikaan ei ole totta, niin sitten tämä else-osio suoritetaan. Tänne voidaan siis tietysti lisätä monta rimiä. Monta riviä tänne näin. No, tämähän pelaa nyt näin. Sitten tietysti voitaisiin tehdä, että kysytään käyttäjältä luku. Ja kysytään siltä toinenkin luku. Ja sitten tehdään näillä luvuilla jotain. No, katsotaan ensin, että if luku 1 on suurempi kuin luku 2, niin voidaan printtailla, että ensimmäinen luku on suurempi. Muussa tapauksessa tehdään sitten vertailla, että luku
luku 1 plus 10 on suurempi kuin luku 2. Ja sitten muussa tapauksessa todetaan, että huomattavasti suurempi. Katsotaan nyt pisteetkin mukaan. No katsotaan, mitä sitä tapahtuu. Eli nyt voidaan syöttää nimi. Sitten syötetään kokonaisluku 30 ja 25. Olemme tulosta, että ensimmäinen luku on suurempi, no sehän pitää tietysti paikkansa. 20 ja 25. Toinen luku on hieman ensimmäistä suurempi, no sekin pitää paikkansa. Sitten laitetaan 7 ja... Oho. Nyt laitan sen siihen nimeksen 7, no ei se mitään. 7 ja 90, jolloin kohdalla tulostaa, että luku 2 on huomattavasti suurempi. No, tämmöttinen saatiin aikaiseksi. Sitten voitais tulla kirjoitella tänne print nimi.upper ja print nimi.lower ja katsotaan mitä nyt tapahtuu. No eli tuolla se saatiin tulostettu isoilla kirjaimilla ja tuolla lowerilla pienillä ja sitten voidaan tänne taas antaa numeroita. Toinen luku on hieman ensimmäistä suurempi. Huomataan, että tämähän ei muuten pidä paikkaansa. Eli täällä nyt pitäisi tietysti tarkistaa sellainenkin vaihtoehto, että luku 1 on luku 2. Luvut ovat yhtä suuret. No sitten täällä voitaisiin jatkaa vielä tuohon nimijuttuun, että jos tuo nimi is alpha, eli jos tuo mun nimi sisältää pelkästään kirjaimia, nimesi on validi. Joo, katsotaanpa. Erno, nimeni on validi. Nyt syötin samat numerot ja sehän tärähti nyt siihen, että luku 1 plus 10 on suurempi kuin luku 2. Toinen luku on hieman ensimmäistä suurempi, sehän ei pidä paikkaansa. Joudutaan taas parantamaan vähän tätä ohjelmaa. Eli käytännössä siirretään tämä vertailu tänne ensimmäiseksi, eli nyt ei pääse tuollaista virhettä sattumaan. Ja nyt jos sitten tänne syötetään nimeksi Erno näin, että laitetaan siihen numero sekaan, nyt se ei tulosta sitä nimeni on validi, koska se ei sisällä pelkästään kirjaimia. Nyt laitetaan numerot 7 ja 7 ja se tulostaa, että luvut ovat yhtä suuret. Näin me ollaan vähän tässä päästy jossittelemaan. Samoinhan tännekin voi pyytäniltahan voi kysyä, että onko 7 suurempi kuin 9. Ei ole. Onko 9 suurempi kuin 7? On. Onko 6 potenssiin 6 suurempi kuin 5 potenssiin 7? Ei ole. Ja tai että onko 897 jaettuna 3 pienempi kuin 5 potenssiin 4. Ei ole. Ei kun 5 kertaa 4. Tämmösiä on, eli se täällä ifissä on aina tehdään jotain, joka palauttaa true tai false. Ja sen pohjalta haarautetaan koodia sitten toimimaan eri lailla, eli me voidaan rakentaa valikkorakenteita tai
tai vastaavia. Sitä voi ajatella vaikka niinkin, että siis meillä on tässä ohjelmassa nappula, josta tämä sulkeutuu ja josta tämä menee pieneksi tämä koodi, eli if käyttäjä painaa tuosta tai if käyttäjä painaa tuosta, niin sen mukaan tapahtuu eri asioita näin niin kuin pelkistetysti. Mutta ei, tässä muuta. Tässä oli tällainen jossittelun tynkää hieman tällä erää.